Morjesta. Tervetuloa mun mukaani tänään kuukaan rännitapahtumaan. Rännitapahtuma on semmonen vanha klassikko. Ennen vanhaa porilaiset nuoret kiersi ränniä yhtä korttelia tuolla Pori kaupungissa, kun ei ollut mitään nuorisotaloja eikä muitakaan mestoja. Sinne ollaan 50-luvulla jo ruvettu piikarännit kokoontuu ja porukka nuoriso karannut siellä edestakas. Tää on semmonen nostalgiatapahtuma tällä kertaa, kerran vuodessa järjestettävä, ja siellä porukkaa tulee ja tapaa tuttuja ja siellä soitetaan musiikkia. Sen jälkeen lähdetään, julistetaan rännirauha ja lähdetään kiertämään ränniä autolla sekä kävellen. Mennään kattoo miltä näyttää. Täällä rupeaa pikkuhiljaa olemaan harrasteajoneuvoja parkissa vaikka kuinka, ja tilaisuuden jälkeen sitten lähdetään autoilla kiertämään paikkaa.
Tämmönen tää rännitapahtuma kaikessa yksinkertaisuudessa on. Katsellaan, kierrellään ympäri ämpäri tätä korttelia ja katsellaan autoja, ihmisiä ja jutellaan ja tavataan. Se on moi!